Arvoisa yleisö, toivottakaa lämpimästi tervetulleeksi moninkertaisesti palkittu taikuri Juha-Matti Ristiharju. Kani hatusta. Tadoo! Vanha temppu. Vanha kani. Sitä olis pitänyt ruokkia. Meidät veitseilit sitruunasta, ja susta tulee Ruotsin kuningas. No ei äkiksi. Oliko se oikeesti siinä sisällä? Ja näytä kaikille, sillä pitäisi löytyä sinun nimmari! Kuuluu sopimukseen, taikurit joutuu tekemään ilmapalloeläin, niin jonkun tyytyy tosin tähän. Yes. Se on raskaana oleva kastemato. Oliko sun kortti pieni? Oli. Mulla vaan iso. Mutta eikö olisi hienoa päivä, että ison kortin tällä puolella olisi se sinun kortti? Jos katsot sieltä, se löytyy. Se on 52 korttia. Kun mä suostelin pelikortti on herra kakkonen, mutta sitä mä en ymmärrä. Millä sä sait nimikirjoituksessa siihen korttiin? Tarja, ajatteletko lukua 123? Ei. En.